Meillä Prohokilla on noin 10 kansainvälistä osaajaa. Ja he on Etelä-Afrikasta, Intiasta, Portugalista, ympäri maailmaa ollaan löydetty heidät. Ja toki tällä hetkellä noin 1/3 meidän henkilöstöpoolista on sitten kansainvälistä osaajaa. Toivottavasti päästään myös heitä hyödyntämään sitten nopeallakin aikataululla. Kyllä. Et meillä Proactorilla me ollaan tietysti vähän erilaisessa tilanteessa. Meillä ei ole vielä kansainvälisiä osaajia, mutta me ollaan niin kuin firmana hienossa kehitysvaiheessa tässä, että meille pystyy työllistämään niin kuin ammattikoulutason osaajia tai korkeakoulutason osaajia tuotannon ja tuotannon kehityksen tehtäviin. Ja uskotaan, että meillä on tulevaisuudessa myös ulkomailla projekteja asiakassaiteilla. Ja tälläkin hetkellä me ollaan monessa kohteessa ja uskotaan, että löydettäisiin sinnekin hyviä kansainvälisiä osaajia jatkossa. Tietenkin kansainvälisillä osaajilla niin voi olla tämmöistä erityisosaamista, mitä tosiaan ei välttämättä Suomesta löydy. Ja tietenkin sitten myös kielitaitoahan tarvii maailmalla. Joo, komppaan ihan täysin. Meilläkin niin kuin tärkeintä on se, että me löydetään oikeasti hyviä persoonia, hyviä tiimipelaajia. Se on niin kuin ihan meidän strategia ytimessä. Ja ollaan emoyhtiön viitoittamalla hyvällä tiellä, että sieltä löytyy niin kuin loistavaa osaamista ja nimenomaan semmoista erityisosaamista, mitä esimerkiksi ulkomaisista tuotannon ekosysteemeistä on niin kuin kerrytetty. Ja korkeakoulutason niin kuin tuore tutkimus ja koulutus on niin kuin meillä niin kuin todella isossa arvossa kyllä tulevaisuudessa, että kun me suunnitellaan älykkään tuotannon ratkaisuja, niin sieltä uskotaan, että aivan loistavaa kokemusta löytyisi. Me käytetään tosi paljon LinkedInia meidän rekrytoinnissa ja toki LinkedInissähän on paljon, tai pääsääntöisesti puhutaan ja kommunikoidaan englanniksi, niin sillä tavalla kansainväliset osaajat tulevat sieltä ihan luonnostaan, eikä sillä tavalla kiinnitetä huomiota, että mistä päin maailmaa nyt sitten osaajat ovat tulleet. Toki sitten meillä on tärkeää nimenomaan, kun meidän projektit on maailmalla, että osaajat mahdollisesti tulisi sitten myös lähempää näitä projekteja. Me ollaan oikeastaan käytetty vaan semmoisia perinteisempiä suomalaisia rekrytointisivustoja ja Facebook-mainoksia tällä hetkellä. Yritys kun kehittyy, niin lähdetään suoraan hakemaan myös kansainvälisiä osaajia meille. Suomi on kuitenkin aika pieni maa loppujen lopuksi ja tosiaan täällä on, totta kai täällä on paljon ammattitaitoa ja osaamista, mutta kuitenkin rajallisesti. Niin meillä on tosi tärkeää olla tämmöisiä avarakatseisia ja lähteä etsimään näitä osaajia sitten muualta. Vaikka meillä ei ole vielä kansainvälisiä osaajia, niin uskotaan, että he toisivat meille niin kuin tämmöistä erittäin tervetullutta diversiteettiä. Siellä on niin kuin tarjolla erittäin laajaa kokemusta ja osaamista ja uskotaan, että se auttaisi yleisestikin meidän Vaasan energiakeskittymän asiakkaita. Ja nimenomaan sitten taas maailmalla projekteissa, niin näillä kansainvälisillä osaajilla saattaa olla kokemusta, taitoa, tietoa sellaisista projekteista, mistä välttämättä suomalaisilla ei ole. Proact has been very helpful in getting us sorted, moving over, getting bank accounts sorted, ID numbers. Everything in Finland works a little bit different from the places where I've been. And Proact has been really, really good in helping us get settled, sorted, really happy. For me, very good experience. I'm getting in now. It's like a very good culture here. Multinational people are here and it's open communication and well-being also really good. I'm really happy to be here in Prohok. Kyllä mun mielestä yrityksien pitää uskaltaa ja olla rohkeita nimenomaan kansainvälisten osaajien palkkaamisessa, koska Suomi on kuitenkin aika rajallinen maa, pieni maa ja jos halutaan kasvaa, jos halutaan kehittää, niin me tarvitaan niitä ulkomaisia kansainvälisiä osaajia.